on sille yllätyspoika. Ei! Iskä! Sinun täytyy pilailla kustannuksellani! Niin pilailinkin. Et saa Porschea. Onhan kun kerro silloin jotain, poika. Kuski ei valitse autoa, vaan auto valitsee kuskin. Se on erikoinen side ihmisen ja koneella. Kanssa, joka on kehittyneempi kuin me. Vihollisimme voi ottaa minkä muodon tahansa, voivat olla missä tahansa. Robotti! Superkehittyneempi! Varmaan jotain. Leiko! Anna tulla!